Lapsiokoulussa opetetaan, miten porkkanaa kannattaa lämmittää ennen kuin sen työntää perseeseen. Jos on liian lyhyt porkkana, sitä ei voi käyttää tildona. Se voi katketa ja pala jäädä anukseen. Ylen toimittaja vapaa-ajallaan kertoo kauniita asioita. Läpällä seksifantasiaa, mut ei porkkana pyyhyn koita. Vähemmistöt, vihervassarit, vetää herneen nenään. Ja kokkeilin polttamat limakalvot puhisemaan herää. Palanderin Kalle takaisin Ampi-studioon. Siitä mitä vaan maksaisin. Asiantuntija on asiantuntija. Harrastajat harrastajia. Palanderin Kalle takaisin. Siitä mitä vaan maksaisin. Maailman mestari, maailman mies, mut ei mikään raidi, siksi festari. Tässä ajassa ei voi kuin ihmetellä, miksi ei voi puhua selkokielellä. Joku perkele vähemmistön äänitorvi on heti kimpussa. Ennen kaikki sai olla niin kuin ovat, mutta nykyään omalla toiminnalla vähemmistö tekee elämästään vaikeaa. Sitten kitketään, kuinka heitä aina sorretaan. Wannabe-presidentti Pekkakin muka tällätään. Joku nyrkkeilijä kaunoton, olikos se Enon nimeltään? Lehdissä valittaa, kuinka hiekkapimpissä hirtää. Palanderin Kalle takaisin Ampi-studioon. Siitä mitä vaan maksaisin. Asiantuntija on asiantuntija. Harrastajat harrastajia. Palanderin Kalle takaisin. Siitä mitä vaan maksaisin. Maailman mestari, maailman mies, mut ei mikään raidi, siksi festari. Palanderin Kalle takaisin Ampi-studioon. Siitä mitä vaan maksaisin. Asiantuntija on asiantuntija. Harrastajat harrastajia. Palanderin Kalle takaisin. Siitä mitä vaan maksaisin. Maailman mestari, maailman mies, mut ei mikään